Viime alussa aikakäyttö, missä päälliset etuutitrekkäin. Maskin ja tuotavallikoulumaan sen tuossa kolmosessa matalan edessä. Sieltä vähän proteiinipatukkaa. Ja kaikenlaista juomaa pidetään kovaksi ja yhdessä voi myös sitten pistää jaulimaa menemään. Ja saa vaikuttaa aika helppo yhteen kirjoittaminen, jotta voi sitten tilalla toki olla. Itsehän olen käyttänyt KH-tuotteita jo vuodesta 2000 muistaakseni. Ja tässä kolmiksessa olen. Eli ykkössä katsotaan seuraavaksi tämän lakun jälkeen. Hannu Karjalainen vastaa Tuukka Alehjelta. Se vähän löytyy, niin se on myös kohdassa samaa kuvaa.
Se täysin mukava. Mennään tänne. Pistää ja kolme aloja.